Hyvää iltapäivää vaan kaikille täältä sateisesta Satakunnasta ja Porista, josta nyt puhelin omalta työpisteeltäni ja hieno homma, että pääsin puhumaan taas kerran tänne toista kertaa jo näille etäluennoille. Ja multa pyydettiin oikeastaan tämmöistä asiaa, mikä toi otsikko, en tiedä johtaako harhaan, mutta on niin kuin monessa yhteydessä ollut puhetta siitä, että yrityksissä ja teollisuudessa varsinkin on tällä hetkellä semmoinen nousubuumi taas menossa, niin kuin hallituskin julistaa, että talous kasvaa ja vienti vetää, niin täällä Satakunnan seudulla on ollut näköpiirissä, että myös teollisuus on panostanut tällaiseen yritysturvallisuuteen, eli suoraan sanoen perustuvat omia suojeluryhmiä, jopa palokuntia, ja meillä on nyt ihan hyviä esimerkkejä tässä Satakunnasta, niin se oli aika sopivasti sitten tähän myös muille jaettavaksi, kun tällaista suojeluesimiehen kurssia alettiin junailemaan. Puhun siitä, miten homma lähti alkuunsa, eli kun niin kuin sanoin tosiaan vähän alustuksessa, että oli eri yhteyksissä paljon puhuttu, ja tämä kuuluisa Huntsmanin tulipalo, joka nyt sitten meillä täällä oli, jota on joka yhteyksissä ympäri Suomeakin puheltu, niin heidän nykyinen palopäällikkönsä Janne Heilä otti sitten yhteyttä, että eikö ruvettaisi oikeastikin tällaista suojeluesimiehen kautta yksikönjohtajasta, nyt varmaan tutummin puhutaan, kurssia suunnittelemaan. Ja mä olin nyt sitten, niin kuin tästä ensimmäisestä diastakin näkyy, niin yhteydessä tietysti vähän muihinkin alan ihmisiin, joilla tällaisia tämän tapaisia tarpeita on ollut. Ja meillä oli sitten tämä suunnitteluryhmä, joka nyt helmikuussa sitten Eurajoella kokoontui, niin me pidettiin näillä voimilla aikanaan 2015 semmoinen yksikönjohtajakurssi, missä mä olin kurssinjohtajana, ja silloin jo tämä sai vähän niin kuin siementä, ja tämä Janne Heilä just oli sillä kurssilla, ja hän otti silloin yhteyttä, että kun aika on kypsä, niin eiköhän teollisuudelle yrityksille tällainen oma kurssi järjestettäisiin. Ja nyt tämä on siinä mielessä vähän poikkeuksellinen tämä meidän kurssi, tuleva kurssi, että puhunkin noissa seuraavilla dioilla, että tämä on vähän niin kuin tämmöinen pilottikurssi, millä yritetään nyt sitten saada toi täällä pää auki, ja Parikan Mikolle muun muassa tuonne Itä-Suomeen lupailin, että jos tämä formaatti tuottaa hyvää tulosta, niin tätä saa ilman muuta monistaa sitten ympäri Suomeen. Tuossa on nyt sitten alla muutama nimi myös, jotka oli tätä aikanaan täällä kurssia meillä Satakunnassa päin pitäneet ja tehneet ja olleet mukana. Eli me aletaan toteuttaa tämä nyt niin, että me kehitetään sitä kurssia koko ajan sen kurssin aikana, ja me ollaan tämmöinen kutsukurssi jo suunniteltu, että aika niin kuin optimaalinen, että tuossa on noin 4 yritystä, lähinnä ne 4 ensimmäistä, jotka nyt sinne tulevat osallistumaan. Mä varmistin tuolta kurssin vettä tulevalta johtajalta, Lehtosen Timolta vielä. Mut hei. Mä oon varmaan tämän puhunut, niin mennään vaikka seuraavaan diaan heti. Niin ne, jotka oli linjoilla, kuulivat tästä. Mä oikeastaan ehkä kolmas dia on se, mistä kannattaa jatkaa. Eli tämä on tämmöinen kutsukurssi, ja tuossa on oikeastaan noin 3 ensimmäistä, eli Venatur, Suurteollisuuspuisto Harjavalta ja Kuparipuisto Pori tulee olemaan tämän ensimmäisen kurssin niin kuin opiskelijat. Eli siellä on ensinnäkin Venatorilla on tällä hetkellä varmaan yksi Suomen suurimpia teollisuuspalokuntia, vaikka muuten yhtiölle kuuluu ilmeisen heikko, että jatkaako se tuotantoa, mutta siellä on muun muassa yli 20 savusukeltajaa, jotka ovat ihan kurssin käyneet, että tämä ponnahti silloin niin sen tulipalon johdosta, niin tämä innostus siinä porukassa huippuunsa. Edelleen Suurteollisuuspuisto on meille vahvistanut omaa pelastuskautta turvallisuusorganisaatiot ja samalta Kuparipuisto valitettavasti vain pelastuslaitoksen, Satakunnan pelastuslaitoksen kannalta, niin nämä on ollut tietysti nämä vahvistukset meiltä pois, eli sinne on meille upseereita lähtenyt ihan päälliköiksi, joko palopäälliköiksi tai turvallisuuspäälliköiksi tai jollekin suojelupäällikkö nimikkeelle.
Ja tämä suunniteltiin nyt niin, että se toimisi mahdollisimman pienellä vahvuudella, jopa pienemmällä kuin tuo 1 plus 3, että ei edes kuvitella, että suojeluryhmät tai teollisuuden ryhmät olisi jopa näinkään isoja, eli katsotaan toimivuutta lähinnä. Ja tuossa on noin kouluttajat, molemmat on tosiaan meidän Halmeenalan Antti, joka tässä nyt nimenäkin on, niin osoittautui hyväksi siellä Venaattorilla, hän on tänä päivänä Venaattorin palveluksessakin, eli tässä on ihan tämmöinen konkreettinen esimerkki siitä, että kun hyvin tekee työnsä, niin yritysmaailmaan. Ja sitten tässä on nyt, mä oon ajatellut, että mä kerron tästä, että miten me on ajateltu se toteuttaa. Normaalistihan yksikönjohtajakurssit, kun ne tuolla kunnissa tai maakunnissa pidetään, niin siinä on tämmöiset pääsykokeet, ja me ei menetä niistä kuitenkaan niin kuin yhtään tinkiä, että vaikka nämä on kutsukursseja, niin sovittiin jo alun perin suunnitteluporukoissa, että siellä olisi jonkunlaista karsintaa, että teollisuudessa tai yrityksessä, kun ollaan yksikönjohtaja suojeluesimiehen roolissa, niin se pitäisi jo olla valikoitunutta porukkaa, mutta me kuitenkin meinataan se varmistaa sitten pääsykokeessa vielä. Ja tässä on yksi tämmöinen pointti myös, että halutaan hiukan oikaista myös siinä, että siellä on varmaan ihmisiä, jotka eivät tätä sopimuspalokunnan koulutusputkia vielä käyneet läpi. Todennäköisesti ovat jonkun osan käyneet, mutta eivät ainakaan yksikönjohtajakurssiin, niin tämä toimisi myös sitten meille hyväksyttävänä yksikönjohtajakurssina, että kyllä siinä niin paljon kuitenkin niitä samoja elementtejä on, niin varmaan pärjää sitten tuolla kunnollisella puolellakin, jos pärjää siellä yritysmaailmassa, että tämmöinen henki meillä tässä kurssin rakennuksessa oli. Mä olen tähän nyt sitten muutamalla dialla kertonut, että mitä se voi sisältää se kurssi. Tuntimääriä tässä nyt ei ole vielä, mutta että lähinnä se panostus on tietysti tuommoiseen yritysmaailman puolelle, eli rakenteelliseen turvallisuuteen, ehkä joihinkin suurennettomuushäiriötilanteisiin, ja sitten peilataan vähän sitä, että millainen se vaste sitten pitäisi oikeasti olla. Tässähän meillä on Satakunnassa nyt yritetty muutenkin skarpata, kun on nämä ulkoisen pelastussuunnitelman kohteet, niin ei enää nykyään niin kuin oteta kevyesti niitä, vaan kun ne suunnitellaan, niin ne suunnitellaan koko maakunnan alueelle. Ne yleensä ne harjoitukset, kun oletettavaa on sitten, että jos siellä jonkunlainen onnettomuuskin sattuu, niin se koskee koko maakuntaa. Jonkun verran tietysti taktisen johtamisen perusteita käydään läpi ja yritetään sitten panostaa nimenomaan siihen eroon, että mitä ero on johtaa tehdasalueella tai yritysmaailman sisällä. Ja tässä nyt yritetään sitten hyödyntää meidän yritysmaailman osaajia mahdollisimman paljon. Ja käskyt varmaan muodostuu, mutta tämä, mihin me meinataan aika paljon panostaa, on tämä päivittäisjohtaminen. Ja sitten tämä erottaa selkeästi tämä pelastustoimien tilannejohtaminen, eli yksikönjohtajakurssilla tuolla kunnollisella puolella tai SPECin kurssilla panostetaan aika paljon siihen operatiiviseen johtamiseen, mutta meillä on aika hyviä sapluunoita siihen, että miten se kuitenkin se teollisuuden suojeluesimiehen arki muodostuu pitkälti niistä ennakoivista tapahtumista, kuten määräaikaistarkastuksissa, kunnossapidosta, kenties jostakin auditoinneista ja niihin osallistumisista, YMS, tällaisia aiheita me sinne löydettiin. Ja sitten myös jonkun verran halutaan tätä oppilasharjoitusta ajatella siellä, että kun onneksi teollisuudella tai yritysmaailmalla ei niitä vakavia tilanteita paljon ole, niin sitten kuitenkin opetettaisiin sitä suojeluesimiestä tai yksikönjohtajaa myös tämmöiseen oppituntimaiseen valmennustyöhön niin sanotusti rauhan aikana. Eli tuossa kun me haastateltiin näitä Kuparipuiston, Venaattorin ja sitten itse asiassa mä käytin omaa teollisuustaustaani Olkiluotoa hyväksi, kun pidettiin, niin keskimäärin kuitenkin tuollaisillakin yrityksillä, niin niitä on kuitenkin 100-150 lähtöä, mutta harva niistä sitten kuitenkin konkretisoituu ihan semmoiseen tilannejohtamiseen, vaan
kyllä aika pitkällä on sitä päivittäisjohtamista ennen kuin sinne muita yksiköitä tulee, niin tätä me sitten yritetään peilata. No edelleen sitten ajateltiin, että hyvä on ottaa siihen myös jonkun verran tätä virvetyökaluasiaa. Ja tavoite oli muun muassa sen, että se, että siellä on usein omat puheryhmät ja miten sitten ne liittyvät kunnallisen tulevien yksiköiden ja mahdollisesti myös muiden viranomaisten toimintoihin, niin siihen olisi tämmöinen painotus. Tuosta mä jo vähän puhuinkin sitten, että miten pitäisi toimia silloin, kun siellä on joku viranomaistarkastus. Tähän tietysti vaihtelee yrityksittäin, mutta nykypäivänä aika pitkälle myös niitä suojeluihmisiä käytetään näissä tarkastuksissa ja nähtiin, että se on aika tärkeä. Jos ei muuten, niin saattaa olla, että erilaiset kierrokset ja katselmukset kohdistuu myös sen yksikönjohtajan suojeluesimiehen pöydälle, jossa varsinkin se yrityksen suojelupäällikkö tai palopäällikkö tai mikä siellä sitten johdossa onkin, on jossakin matkoilla tai poissa, niin on ainakin täällä päin todettu, että hyvin usein sitten nämä niin sanotut kakkosmiehetkin joutuvat näihin tarkastuksiin. Eli siinä mennään hyödyntää meidän Satakunnan muiden yritysten toimintamalleja. Löydettiin aika montakin yhdellä istumalla ihan helposti, että millaisia käytäntöjä on olemassa. Sitten yksi asia, mikä nähtiin myös tärkeäksi, on se, että meillä on aika hyvät mallit tuohon jälkipuintiin ja se voisi olla myös teollisuuden hyödynnettävissä ja yritysmaailman hyödynnettävissä, eikä nähty siinä tällaista taloudellista intressiä, että jos joku apua tarvii, niin kyllä meidän täytyy se organisaatio myös pystyä laajentamaan myös näihin pisteisiin. No sitten on tätä ehkä vähän normaalimpaa tiedottamista, mediaa, viestintää, ja tämä puhutaan nimenomaan niiden yritysten kautta, jotka tässä pilotissa nyt on mukana. Varmasti viestintä ja tiedottaminen heilläkin eroaa kansainvälisiä yrityksiä, kun ovat, niin tärkeää on sitten tiedottaa tietysti niistä asioista, mitkä koskee sen yrityksen toimintaa ja yritys sen tekee, ja sitten pelastuspuolen toimista sitten kerrotaan ihan eri asioita ja eri yhteyksissä. Ja sitten on nämä normaalit, mitä käydään ehkä enemmän läpi, ihan näistä teknisistä, taktisista asioista on tokevat ja ovat ja kemikaalisukellusasiat. Mutta oikeastaan minulla oli tässä tarkoituksena, kun pyydettiin tätä alustusta, että mä noin 15-20 minuuttia ensin puhuisin näistä kokonaisuuksista ja sen jälkeen sitten vähän niin kuin vinkinomaisesti, että jos jollakin heräsi joku näkemys tai erilainen mielipidekin kurssin toteutuksesta, niin ne mielellään otetaan vastaan ja me aika paljon panostetaan nyt sitten tähän käytännön loppuharjoituksiin varsinkin, joita me sitten kyllä toteutetaan pitkin matkaa, niin on sovittu niin, että nämä pilottiyritykset toimii isäntinä ja päästään sitten harjoittelemaan aidoissa olosuhteissa sitä yksikön johtamista itselle vieraassa kohteessa. Eli totta kai se on aina vahvoilla, joka on omassa yrityksessään, mutta ne kaksi muuta on sitten uudessa ympäristössä. Ja varmasti saavat sitten konkreettisesti myös nähdä sen, että aijaa, että näinkin asioita voidaan niin kuin tehdä. Ja tuossa on oikeastaan toisessa pallukassa on aika mielenkiintoinen kuvio, mitä me haluttiin myös. Tähän on tämä palontutkinnan mahdollistamisnäkökulma. Meillä on aika paljon Satakunnassa nyt panostettu siihen, että siis tuolla yritysmaailman ulkopuolella nimenomaan, että pyrittäisiin mahdollistamaan se palontutkinta, ettei älyttömällä paikkojen sotkemisella YMS vaikeutettaisi ainakaan sitä, ja ajateltiin, että tuodaan se myös tähän yrityspuolen tietoisuuteen. Ja mutta tämän hetken ajatukset oli jopa niin, että voitaisiin tänä keväänäkin aloittaa tällä formaatilla, mutta varmasti sitten lomien jälkeen. Ja tuossa on noin tuntimäärät, mitä me on sillä mietitty, oppituntien ja harjoitustuntien suhde. Ja matkan varrella on tarkoitus sitten muokata sisältöä ehkä paremmaksi, ja nyt kun me ollaan tätä vähän markkinoitu, niin kiinnostusta tosiaan olisi ollut enempääkin, mutta lähdetään nyt tällä pilotilla liikkeelle ja näillä 12 kaverilla. Ja tuossa on nyt sitten historiasta vielä sen verran, että itse kun mä menin 2004 aikanaan tuonne TVOlle, niin silloin oli tämmöinen mielenkiintoinen muuttokoulutus
kun tehtiin vartijoista suojeluesimiehiä. Ja me sattuu olla vielä yksi kouluttajakin nyt sit käytettävissä tuolta muuntokoulutusajalta, niin hän on aika paljon tuonut tähän tätä know-howta ja tietämystä. Ja itse muistan hyvin, että se sai kyllä valtavat kiitokset, se sisältö, ja kurssilaiset olivat enemmän kuin tyytyväisiä ja vielä tänä päivänäkin puhuvat, että parempia koulutuksia, mitä silloin he saivat, niin oli tuolloin. Mutta tämä oli oikeastaan se mun alustus, taisi mennä vähän pitkäksi, kun lupasin vartissa puhua tai parikymmentä minuuttia, ei tuossa nyt enempää vissiin mennytkään, niin alustuksena, ja kuuntelen kysymyksiä tai muita kommentteja. No, Jyri, Olli, avaa, saisi Eerikko kysymyksellä. Vaikka sä yhden kalvon taaksepäin. Ja tässä kuitenkin tässä on nyt tämä tietty tuntimäärä ja tämmöinen koulumaisuus. Ja tässä teillä oli TVOlla toi lopputuloksena oli suojelun esimies, niin onko tämä tavallaan vielä mikään virallinen juttu, että tällä saisi jonkun tietyn pätevyyden ja tämä hakee sitä linjansa vielä, tai mihin tämä on suunniteltu? No, siinä oli ihan hyvä kysymys, kun me tätä tehtiin, niin toi Kivijärven Terhihan oli Länsi-Suomen pelastusalan liitosta, joka tavallaan sitä SPECin yksikönjohtajakurssia toteuttaa, ja hänellä oli semmoinen ajatus, että tämä on sisällöltään paljon vaativampi kuin se, että ei hänellä ole sitä mitään vastaan, että jos joku tulee ihan niin kuin ulkopuolelta tavallaan, niin tämä vastaa niin kuin normaali yksikönjohtajakurssia, mutta tämä nyt on vaan suunnattu teollisuuteen, ja mitä Satakunnassa ainakin nyt tulkitaan niin, että jos joku on tämän kurssin käynyt, niin ei meillä ole mitään syytä niin kuin hyväksyä sitä sitten ihan yksikönjohtajaksi myös maakuntaa johonkin yksikköön, mutta ei tällä mitään virallista statusta ole, että en tiedä sitten pitääkö sitä hakea, jos tästä tulee vakiintunut ohjelmarunko, koska me ei voida oikein ryöstää sitä SPECin mallia, kun se on heidän lanseeraamansa se kokonaisuus, niin ei me nyt meinata heidän varpaille kyllä hyppiä. Olet varmaan antanut lausunnon Matille, kun nyt sanoi, just tämä koulutushommahan on siellä lausuntokierroksella. No joo, meillä oli... Itse oli niin pitkä paperi, että... Joo, meillä oli täällä, kun meillä oli semmoinen haaste, tietysti, että tähti se Pekka on siinä koulutus, onko se siinä ryhmässä jopa mukana, niin Pekan oli aika vahvat mielipiteet, niin se sovittiin sillä lailla, että Pekka kyllä hoitaa sen lausuntopuolen, ettei me ruveta sooloilemaan täältä sitten rivimiehet siinä mielessä enempää, mutta kyllä me aika paljon Pekan kanssa sitten juteltiin. Mutta se on nyt kiva katsoa, että mitä se yleensäkin, kun Parikan Mikko, en tiedä onko Mikko linjoilla, mutta sanoi, että hän on 2006 jo pitänyt jonkunlaisen kurssin, niin tietysti olisi voinut samaa kysyä, että oliko silloin jo puhetta tästä virallistamisesta tai jonkunlaisesta yhteydestä normaaliin yksikönjohtajakurssiin. Et esimerkiksi tuo 2004 kurssi, mikä tuossa nyt historiasta näkyy, niin ne kaverit, jotka sen muuntokoulutuksen silloin sai, niin eihän he silloin sillä koulutuksella voinut olla. Silloin oli niin kuin jyrkästi oltiin sitä mieltä, että ei voinut olla yksikönjohtajana sitten ulkopuolella teollisuuden tai yrityksen. Mites paljon sä oot perannut siihen pelastusopiston sivutoimisen teollisuuspalvelupäällikkökurssin sisältöön ja tähän, niin varmaan samoja aiheita, mutta ehkä eri näkökulmaa. Niin, samoja aiheita hyvin paljonkin, mutta kyllä niin kuin tässä vähän, sanotaanko tällä itseriittoisesti lähdettiin niin kuin Satakunnan näiden yritysten, sanotaan, pyynnöistä tai toiveista, että missä he koki sitä, mistä he tarvittisivat niin kuin enemmän koulutusta. Että kyllä katsottiin tosi niitä perusaiheita, mutta ne on yleisellä tasolla ne aiheet, ja ei ne olisi täytynyt avata siis jokainen oppitunti suurin piirtein erikseen, varmaan samoja asioita, mutta meillä oli aika nopeasti tässä muodostui jo se sisältökin, että melkein ruvettiin puhumaan siitä, että tästä täytyy sitten sitä tätä ja tota puhua, ja totesin, että nyt mennään lillukavarsiin, että kyllä tilaisuuden järjestäjä saa sitten fokusoida sitä tarkemmin. Mitäs tässä, kun
jos tämä nyt on satakuntaa, niin jos ainakin kuulijakunnassa on tuota kemiläisiä palopäälliköitä ja imatralaisia, niin miten sitä saataisiin tuota valtakunnan ohjelmistoon, kuka siinä olisi järkevää toteuttaja tai tulisi tällä puhetta siinä suunnitellessa? Tai tarvetta tuolla Matti Jaari, tämä oli teille ohjattu kysymys. Ei siellä ole tarpeita. Joo, kuuluuko Matti Jaari? Kuuluu. Joo. Tämä on varmaan ajankohtainen, tietenkin kun siellä on ollut tämmöinen haasteellinen tapaus siellä Porin seuvulla, niin mä sitä vaan mietin, että onko ne sitten ne henkilöt, joko ne toimii niissä niin kuin suojelutehtävissä vai onko ne sitten tämmöisiä käyttäjäkunnossapitäjiä, jotka tätä lähdetään kouluttamaan. Että mä mietin vaan sitä, että onko ne sitten, niin kuin, jos tilanne tulee, niin on tavoitettavissa. No arkityöpäivä on kyllä hyvä, mutta sitten niin kuin muina aikoina, minkälainen se on se porukka, ketä siinä koulutetaan? No siis mä puhun nyt tästä meidän porukasta, niin tämä on just se, mitä sanoit, se tarve, että siellä on nyt sanotaan niin kuin prosessista olevia ihmisiä, jotka osallistuvat muutaman tunnin viikossa ihan puhtaasti siihen suojeluorganisaation käyttöön, kunnossapidon tai määräaikaishuollon tai jonkun kautta, mutta heillä on yhtenä tehtävänä sitten myös ammutus- ja pelastustyö. Ja he harjoittelevat näissä kaikissa kolmessa puistossa, jos tässä nyt voi sanoa, niin niillä on kerran viikossa jopa ihan harjoitukset. Ja sieltä täytyisi nyt rivistä saada lisää sitä, just kun on eri vuoroissa olevia ihmisiä, niin löytyisi vähän niin kuin joka kellonajalle sitten koulutettu esimies, eli tavallaan nyt niistä rivimiehistä sitten muuntokoulutetaan myös uusia. Eli kyllä tämä on niin kuin se lähtökohta. Joo, kyllä se tänä päivänä on nämä resurssit aika rajalliset tai vaihtelevat eri paikkakunnilla ja kaikki se hyötyy. Ja kyllähän se, jotka on siellä niin kuin paikan päällä, niin jos ne pystyy jotain niin kuin järkevää tekemään ja siihen saakka mihin kykenevät. Ja sitten tietenkin kun pelastuslaitos tulee, ne on ammattilaisia, mutta sen tässä on niin kuin huomannut, että ne kaipaa heti tuota sitä opastusta ja tietoa, että siinä on semmoinen kehityksen paikka, että miten kommunikoidaan. Tämä virvekin on tietenkin sen käyttö, jos sitä hyvin vähän käyttää, niin se on aika haasteellista. Mutta kuitenkin se, että jos siellä on joku prosessi, jota joutuu niin kuin hallitusti ohjaamaan alas, niin sitten se kommunikaatio sen viranomaisen kanssa, että tietää missä mennään. Niin. Mutta suunta on kyllä hyvä, että aivan kannatettava asia tämä on. Ja varmaan siellä nyt, kun se on ollut niin ajankohtainen, niin meillä oli aikanaan silloin muistelen 80-luvulla, kun tuli, niin meillä oli myös tämmöinen sammutustyön kurssi muotoiltu teollisuuden ympäristöön. Siinä oli Outokumpu Torniosta ja silloinen kemiyhtiö ja Veitsiluoto, ja se toteutettiin sitten tuossa kemiyhtiön tiloissa, ja siinä kiinnitettiin sitten näihin teollisuuden asioihin enempi huomiota. Semmoinenkin on aikanaan ollut, ja se oli aivan hyvä tilaisuus silloin. Mutta siinä mielessä aivan hyvä ja mielenkiinnolla odottaa, miten tämä teillä siellä etenee. Raine tässä, terve vielä. Jyri, kuinka pitkälle aikajanalle tämä kurssi menee, että pidetäänkö oppitunnit putkeen ja harjoitustunnit putkeen vai käsittääkö tämä nyt sitten useamman kuukauden tämä homma? Tämä oli yksi semmoinen, mikä alun perinkin otettiin haasteeksi sillä tavalla, että tämä tehdään niin kuin sellainen sykäyksittäin, että tämä menee useamman kuukauden aikana. Eli tavallaan siinä on sellainen, että on pari lähipäivää niin sanotusti, ja sitten on harjoituksia. Eli se ajatus oli siitä, että ei sitä yritetäkään niin kuin nopeasti. Muistaakseni nämä viimeiset oli sillä tavalla, että oli kaiken kaikkiaan 5 lähijaksoa, 5 kahden päivän lähijaksoa, ja sitten oli niitä harjoituksia. Se mulla jäi se loppu, en ollut enää siinä ihan siellä konkreettisesta suunnittelusta sitten, miten he toteuttaa sitä, mutta
tämä oli myös niin kuin teollisuuspuolelle, yritysmaailmalle haasteellinen, että kun ne on prosessissa ne ihmiset ja sitten niille vapaapäiville tai miten niille ikänäkään se porukka saadaan niin kuin liikkeelle, niin se täytyy toteuttaa tämmöisellä. Ei voi niin kuin ajatella, että nyt pidetään viikko kurssia ja sitten ne on valmiita, vaan se täytyy tämmöisellä modulilla tehdä. Lähinnä sitä ajattelin, että jos se on semmoinen hyvä tuntimäärä, mistä tulee sitten muutama päivä, ja niitä tavallaan jaksoja ei tule sitten kauhean montaa, niin tämähän toimii sitten hyvin valtakunnallisesti, vaikka se olisi vain tietyssä paikassa tai parissa tietyssä paikassa, koska juna kulkee. Lähinnä tällä ajattelin niin, että ei tarvitse niin kuin 10 tai 15 kertaa mennä tämän kurssin takia sitten, vaan että niitä tunteja olisi sitten niin paljon kerralla, että se sitten valmistuisi 5-6 kerralla. Oliko tämmöinen ajatus? Ei ole niin kuin yhteen putkeen, vaan siinä on selkeät välit niiden jaksojen. Tai mä menin, jos lähdin hakemaan sitä, kun mulla on joku versio siitä, niin mä voin löytääkin sen tästä koneelta. Niin, lähinnä ajattelin niin, että jos niitä pystytään niputtaa sillä tavalla, että niitä käyntejä siellä kohteessa niin ei olisi sitten 10-20, niin silloinhan pystyisi tulemaan muualtakin sitten ne 5-6 kertaa, jos niissä pystyisi yhdistämään sitten oppitunnit ja harjoitustunnit. Joo, tuohon en osaa sanoa, että en pysty. Tuo tuntimäärähän on 8 tunnin päivissä, niin se on yli 2 viikon työpanos. Joo, mä haen sitä, kun nyt he kysyivät tuosta sitä, että jos mun sattuisi olemaan se heidän viimeisin suunnitelma, niin mä voisin siitä sanoa, että millainen sen on niin kuin miettinyt, kun sieltä tuli ihan, tuossa on jonkunlainen. Maaliskuussa on lähetetty joku tämmöinen, tässä on etätehtäviä. Joo, tässä on semmoinen, että tässä on nyt ihan niin, että on niin kuin torstai, perjantai, kokonaisia päiviä. Sitten on seuraava päivä Venaattorilla. Sitten on taas väli. Sitten on, no tässä on kuukauden väli. Sitten ollaan Eurajoella 2 päivää. Ja taas kolmas harjoittelu. Sitten ollaan harjoitusalueella Porissa 2 päivää. Ja sitten on loppuun. Eli montako tässä nyt sitten tuli? 1, 2, 3, 4, 5, 7, 8, 9, 10. 11 päivää tässä oli nyt niin kuin merkattu tähän. Oliko se niin kuin peräkkäisiä päiviä vai ei, tavallaan 11 ei, kertaa? 11 kertaa, joo. Joo, niin sitten se voi olla haasteellisempaa Kemistä tulla Poriin 11 joo, kertaa. Kyllä. Vaan tuo tuntimäärä kuitenkin niin iso, että kyllä se varmaan sitten on vaatii. Joo, jos siinä olisi semmoinen pari päivää, niin se olisi niinku 16 tuntia silloin kerta, niin se voisi mennä sitten pienemmälläkin kertamäärällä, mutta tätähän varmaan viritellään. Niin, ja kuten sanottu, niin tämä on nyt se esitys, ja kerroin tuossa Dioillakin sen, niin matkan varrella meinataan sitten kehittää. Varmaan huomataan just jotain tällaisia haasteita, että eihän ne ihmisetkään käyvät nykyään aika pitkältä töissä, niin se voi sitäkin kautta tulla ihan luonnollisesti se junailu sitten. Ja tämä on jo sinänsä, jos ei nyt Kemistä lähde muuttelemaan, mutta kyllä tässä nyt kuitenkin liitutaan Harjavalta, Eurajoki, Meripori-akselilla, eli on siinäkin kuitenkin 40-50 kilometriä väliin.
Mut kokeiluja, varmaan kuullaan sit kokemuksia, että miten se onnistui ja tuliko paljon muutoksia. Että sekin auttaa varmaan sitten eteenpäin, kun seuraavat järjestetään, että just näistä käytännön asioissa, että mitä pois ja mitä täytyy muuttaa, niin saadaan kokemuksen kautta. Ja sittenhän tärkeää on vielä, että kuulijakunta on aktiivinen ja kertoo sitten, että mitä tarpeita on ja mitä halutaan, niin moneen asiaan voidaan sitten liittää monia asioita. Kiitos. Kiitos samoin.